sitä. Se on hämäästä. Ei minua pelasta saa ainakaan. Ei tullut kuin no niin, onko jätkät henkisesti valmiina taisteluun? Vielä on minuutti aikaa. Mitä herätä semmoinen sisäinen helppo. Minuutti aikaa tässä miettiä, mutta niin. Päävalmentaja Tommi Miettinen, treenikausi aloitettu pyörätestille. Minkälaisia juttuja tässä pyritään pelaajalta testaamaan? No sitä meidän aerobista ja anaerobista kapasiteettia. Että kestävyyspuolen juttua testataan tässä ensimmäiseksi. Siitä saadaan sitä faktatietoa. Kuinka paljon tästä saa suuntaviivoja reenikautta ajatellen? No se lähtötilanne saada, että missä tällä hetkellä mennään, ja se on selvä, että meidän pitää, laji on sellainen, että tässä pitää kaikkia ominaisuuksia pystyä kehittämään, ja se on se jääkiekko haastekin, että monipuolisuuden takia, niin sun pitää hyvin monipuolinen olla kapasiteetilta, mutta se anaerobinen pohja on kaiken urheilun perusta, että se jos vuottaa, niin silloin on vaikea kehittää mitään muitakaan ominaisuuksia. Kuinka paljon harjoittelua voi yksilöidä pelaajalle näiden testien perusteella? No kyllähän sitä pyritään yksilöimään, että me ollaan kaikki yksilöitä, ihmiset yleensäkin, urheilijoissa eroja, että siellä on monennäköistä harjoituspohjaa, harjoitusvuosia erilaisia pelaajille ja sitten on sitä ominaisuusero, että joku tarvii enemmän voimaa, joku nopeutta ja joku kestävyyttä, että kyllä sitä pyritään ottamaan huomioon.